Mä oon Matti Järvinen Porista, niin kuin tuli ehkä selväksi. Ja mä oon psykososiaalisten palvelujen päällikkö, mun virka nimikkeeni niin tarkoittaa sitä, että mä vastaan Porissa päihde- ja mielenterveystyöhön liittyvistä asioista. Kukaan ei ole vielä toivottanut onnea, kun tänään on tämä ehkäisevä päihdetyölain syntymäpäivä. Et tuli mieleen, että onneksi olkoon EPT-laki. Markkula Jaana erehtyi sanomaan tuossa, että mä pääsisin kehumaan Poriin, niin pakko kehua heti Poriin. Porissa Suomen paras pakkatoiminta tällä hetkellä. Joskus se on varmaan sitten jossain muualla, mutta nyt se on Porissa parasta. Tuomisen Ismo on porilainen, Paavola Meri on porilainen, tupakka vastaava. Markkula Jaana on wannabe porilainen, kun se on 50 kilometriä Porista. Kaikki ei saa Jaana. No, meillä on kaikki onnettomuuksia, kyllä. Se, minkä takia mä oon täällä, niin on siis tää pakka-asia, että miksi mä olen puhumassa. Ja porilainen pakka-toiminta. Mulla kuuluu paljon muitakin asioita kuin tää pakka, mutta eli tähän päihden mielenterveystyöhön. Mulla on kaksi semmoista henkilökohtaisesti tärkeää asiaa. Toinen on pakka ja sitten toinen on tämmöinen toipumisorientaatio, nimellä kulkeva mielenterveyskuntoutujien kanssa tehtävä asenne tai ihan kenen kanssa vaan, jota toivon, että Suomessa saadaan jossain kohtaa vietyä eteenpäin yhtä hyvin kuin pakkaa nyt ollaan saatu. Noin. Tässä on, niin kuin Ismo täällä aikaisemmin sanoi, niin tässä on tehtäväanto kunnalle. Ja tässä ehkäisevä päihdetyölain 5. pykälässä. Tässä on, jos mä en oikein mutkia oikaisen, niin tässä on 4. pykälässä on tämmöinen ehkäisevä päihdetyöryhmä toiminta kirjoitettuna, tämmöinen perinteinen, ja 5. pykälässä on sitten tämmöistä tarjontatyötä laitettu, tarjontatyöryhmää itse asiassa kirjoitettu. Ja tämä on oikein hyvä tämä laki, tämä on erinomainen laki, tämä on lyhyt, niin kuin Ismo tässä toi aikaisemmin esiin. Tässä on oikeastaan yksi huono puoli tässä laissa. Tässä ei ole velvoitetta henkilöstöresurssia, oikeastaan edes minkäänkään laiseen henkilöstöresurssiin. Ja en mä oikeastaan voi lähteä syyllistämään ketään, kun en mä tiedä, mutta mulla on semmoinen käsitys, että joku kuntien edunvalvontaorganisaatio on ollut sitä mieltä, että tähän koordinaatioon panostaminen aiheuttaisi kustannuksia. Ja mun mielestä on niin tämmöinen kannanotto, tai tämmöinen, jos tämä nyt pitäisi paikkas, toivottavasti ei pidä, niin mä katsoisin, että tämä on aika lailla suora kannanotto tämmöisen ehkäisevä toiminnan kehittämisen järkevyyteen. Eli pienenkin henkilöpanostuksen katsotaan kategorisesti oleva ihan puhtaasti niin tämmöinen kustannus, eikä investointi, mikä se tässä kohtaa ihan ehdottomasti olisi. Jaana pyysi jossain kohtaa, että tarvitsisi kustannuksistakin sanoa jotain, että kun tämmöinen ehkäisevä toiminta tehokkaasti, niin sanotaan nyt vaikka sitten sillä, että yhden ihmisen vuoden päihdehoito on kalliimpaa kuin esimerkiksi Porin ehkäisevä päihdetyökustannukset vuodessa. Ja vaikutukset on varmasti tämmöisessä toiminnassa aika paljon suuremmat. Mä kerron tästä porilaisesta
käytännöstä ehkäisevästä päihdetyöstä, mutta sitä ennen mä kerron vähän perusteista porilaisen käytännön takana. Nämä tuttuja juttuja varmasti ihan kaikille. Aine ei ole ehkä aktiivisessa muistissa, siksi mä näitä haluan näyttää. Ja ehkä on hyvä muistaa, että kaikissa näissä on joku arvopohja tai teoriapohja, niin myös tässä. Ja meillä on aika yksinkertaiset nämä asiat, mihin me lähdetään, millä asioilla me ollaan lähdetty liikkeelle. Et jos ei saa ennalta puututtua, niin kun joka tapauksessa tulee ongelmia, jotka menee hyvin pitkälle ja tulee isoja ongelmia, niin ainoa millä me saadaan sitä hillittyä on se, että me saadaan kehitettyä ehkäisevää työtä. Ja silloin kun Porissa aloitettiin pakkatyö 2010 vuoden alussa, nämä muutamat kohdat oli silloin keskeisiä tässä meidän ajattelussa ja nämä on yhä. Ei tämä ole muuttunut 6 vuodessa eikä ole tarve muuttua itse asiassa jatkossakaan. Tämä seurausten hoidosta syiden poisto on niin kuin semmoinen jonkunnäköinen ohjaava. Niin kuin ohjaava mikä? Ohjenuora tässä kohtaa. Ja sitten tuossa tämä viimeinen lause, että mikä kaikkien tiedossa on. Lauantai Hesarissa oli näkökulmapalstalla ihan hyvä kirjoitus tästä aiheesta otsikolla Mahdoton tasapaino, missä puhuttiin tarjonnasäätely ja alkoholielinkeinon vapauttamisen problemaattisuudesta. Puhutaan tästä asiasta myös tässäkin yhteydessä siis. Tämä on vähän tätä samaa jargonia, että tämä näiden asioiden takia ehkäisevää työtä pitää tehdä ja myös näiden syiden takia tämä on haastavaa ja näiden syiden takia tähän on aika jotkut ei, tahot ei välttämättä halua panostaa tähän. Tämä on tämmöisen emeritusprofessori Alase yhdestä tutkijapuheenvuoroa terveydenhuollosta Stakesi aikainen raportti, missä minussa oli mun mielestä ollut tosi viisaita ajatuksia. Ja sitten nämä paradoksit on mun mielestä ihan hienoja. Tämä preventioparadoksi on varmaan se, että minkä takia tähän ei sit halua panostaa, kun siitä ei saa niitä suoria kustannuksia, kustannussäästöjä heti sanottu. Tässä näkyy meidän asenteemme ehkäisevää päihdetyöhön, siis Porissa. Tämä ei ole siis, emme ajattele pelkästään ehkäisevän päihdetyön tätä asiaa, vaikka tässä nyt ehkäisevä päihdetyö tai toimintaohjelma seminaarissa, mikä tämä nimi nyt olikaan, jompikumpi tai molemmat, ollaan. Ei näitä asioita eikä näitä, kenen kanssa me työt tehdään, niin oikeastaan voi erottaa toisistaan. Samat ihmiset on näissä kaikissa koko ajan niin kuin osallisen. Oli kyse sitten lapsista tai nuorista tai eri-ikäisistä, aikuisista ihmisistä. Pakasta täällä on jo puhuttu. Tässä on muutama tuo kohta. Jos ei tämä ole ihan kaikille tuttu, niin tässä on muutama peruspakka-asia. Tuo Jaana esityksessä varmaan ne aika hyvin tuli jo esiin. Pakka on yhteisöllistä, ehkäisevää päihdetyötä. Tämä paikallisuus, että millä näitä säännöksiä esimerkiksi alkoholilaissa nykyisessä ja toivottavasti ensi vuonna
valmiiksi saatavassa tulevassakin, niin sitä, näitä säännöksiä pannaan toimeen paikallisesti, siis pakkaa paikallista alkoholipolitiikkaa. Se sanotaan tuossa kalvossakin, tuolla, joka kalvossa tuolla alhaalla kulmassa. Porissa on tämmöisiä yhteistyöfoorumeita, missä on eri toimijoita, ja sen, näiden foorumien toiminta johtaa näiden säännösten paikalliseen toimeenpanoon. Siellä yhteistyössä sovitaan toimijoiden kanssa. Tämä on ihan niin kuin konkreettista toimintaa, yhteistoimintaa. Tämä on ihan niin kuin suoraan tuossa tehty sääpäihdetua lain 5. pykälästä, tämä äskenenkin kohta. Tässä on näitä pakaulottuvuuksia, nämä on pakka käsikirjasta, melkein suoraan joku sisällysluettelo, joku kohta, vähän muutettu. Täällä on alusta alkaen tavoitteena ollut pysyvyys toimintaa paikallisten hallinnasta ja omaksi koettua. Se on taas tätä pakkalähtökohtaa, missä ollaan. Me halutaan näitä jatkuvia win-win tilanteita. Se on hienoa, kun voi sanoa win-win ihan vakavalla naamalla, että ihan niin kuin olisi jossain liike-elämässä oikeasti niin kuin mukana. Pakkaa kuuluu näitä, tämä koordinaatio, paikallisuus, monialaisuus, jatkuvuus, vaikuttavuus, näkyvyys. Kaikki tämmöisiä hienoja sanoja, mistä voisi ihan erikseenkin puhua jokaisesta. Porissa tämä pakka tosiaan alkoi 2010 hankerahoituksella, ja näiden erinäköisten hanketoimintojen hyvä puoli on se, että pystytään luomaan jotain uutta, pysyvää toimintaa. Me saatiin ehkäisevä päihde- ja mielenterveystyön koordinaattori tuloksekkaan pakkatoiminnan ansiosta. Ja tämä johdosta pakka jatkuu meillä. Me ymmärretään siis, me ollaan koko ajan ymmärretty pakkaa. Meillä on aika pitkälti ollut sillä lailla, että ehkäisevä päihdetyö ja pakka on niin kuin sama asia. Ei se ole, kyllä me se tiedetään, mutta me halutaan pakka ymmärtää vähän laajemmin kuin oikein virallisesti. Ja joidenkin pakkapuristia kanssa ollaan tästä käyty sitten keskusteluja, että onko se nyt tällainen vai eikö se nyt ole tällainen. Ei sillä ole mitään väliä. Me aloitettiin tuo pakkatoiminta ostokokeilla, asiakasarvioinneilla. Täältä taas tulee muuten tämä win-win juttu. Meillä on semmoisia korkkiruuvi tauluja, teemoja, mitä ne on, tämmöisiä erinäköisiä juttuja, mitkä on ihan hyvin levinnyt. Me haluttiin siihen yhtenäinen visuaalinen ilme. Se oli ihan yksi syy, että miksi silloin esimerkiksi elinkeino lähti meidän kanssa mukaan. Meillä oli antaa heille jotain, mitä he saattoi sitten hyödyntää omassa toiminnassaan. Meillä on kaiken näköisiä älä välitä alkoholia alaikäiselle, selvästi hyvä ilta. Joulun tähti, älä sammu. Kaikki ollaan koitettu vähän ottaa jotain huumoria ikään kuin mukaan tähän toimintaan. Tämä koordinaatio on tullut jo esiin, ja tämä koordinaatio on tämä pakan, se on välttämättömyys. Se on myös sen yksi haavoittuva kohta, jos meillä on yksi ihminen, joka koordinoi tämmöistä toimintaa, ja tämä yksi ihminen sitten päättääkin, että nyt mä haluankin tehdä jotain muuta, niin silloin meillä pitää olla jotain backup-suunnitelmia, että mitä sitten tehdään. Silloinhan se toiminnan pitää olla rakenteissa aika vahvasti, ja silloin siellä pitää olla paljon niitä erilaisia toimijoita mukana. Mulla on muutama kalvoppia toimijoita, ketä meidän pakkatoiminnoissa on aktiivisesti mukana. Me osaa meidän pakka. Sari osallistuu näihin meidän alkoholivalvontoihin taas ensi viikonloppuna, eiks vaan?
Joo. Ensi viikonloppuna Sari kiertää porilaisia ravintoloita alkoholivalvoja kanssa. Meillä on vähittäis kaikki kauppaketjut on mukana. Meillä on ravintolat on aika laajasti on järjestyksen valvojat on mukana näissä meidän toiminnoissa. Ollaan saatu koko linjasto tähän. Onko sinulla joku kello? 1 minuutti. Hyvä. Näytän pari kalvoa vielä. Paljon hyötyä. Tehdään myös paljon muuta. Meillä oli tämmöinen ohjausryhmä tässä meidän kastehankkeessa ja se toimii aika pitkälti myös PAKA-ohjausryhmänä. Ja sitten kun hanke loppui, niin sitten tämä meidän ohjausryhmä halusi jatkaa tässä mukana, mikä minusta oli oikein hieno. Se oli aika hyvä osoitus sitoutumisesta tähän toimintaan. Aika paljon porukkaa. Melkein yhtä paljon porukkaa. Piti puhua 2 minuuttia ehkäisevä työ johtamisesta. Ihan vaan kesäisen Minna takia, mutta nyt en mä sit puhukaan sit mitään. Tämä mietityttää tietty, että mikä on niinku tämmöisen toiminnan paikka sit jatkossa, kun meillä tulee tätä itsehallintoalueet ja kuntaa. Et jos se jää kuntaan, niin mitä se tarkoittaa? Jotain konkreettista toivottavasti. PAKA on konkreettista, mutta on se aika haasteellista, jos kaikki terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen on pelkästään kunnassa, eikä sosiaali- ja terveydenhuollossa sitten. Et sitä ei onneksi vielä tiedet ihan tarkkaan, mitä se tarkoittaa. Mut missä on ehkäisevä päihdetyöpaikka? Ehkäisevä päihdetyö pakko. Tämä on hienoa tämmöistä sanakikkailua, mutta tässä on nämä perusteet. Taas jälleen hiukka eri tavalla sanottuna, minkä takia ehkäisevää työtä pitää tehdä. Tämä pätee myös ehkäisevää päihdetyöhön. Ja tämä on viimeinen kalvo, niin en mä kauheasti ylitä. Tämä on yhteisöt ja ehkäisevä päihdetyö. Siellä oli tämmöinen lause, kun on turvattava niiden osallisuus, joiden käsityksiä ja toimintaa halutaan vaikuttaa. Tässä on se, että minkä takia tämä tarjonta työryhmä, minkä takia elinkeino ja siinä ympärillä oleva porukka mukana oleminen on niin tärkeää. Jos ei he ole mukana, niin ei he kyllä teekään sitten tietenkään mitään. Joo, ja sitten pari poleemista lauset loppuu. Kiitos. Kiitoksia Matti jälleen. Mä huomaan mun elämässä tämmöisen selvän jatkuvan, kun 80-luvulla mä diggailin semmoisia pörrötukkaisia, kajalsilmäisiä porilaisia, niin Saamari, nyt mä diggailen näitä porilaisia virkamiehiä. Huhhuh. Sori, mä en nyt anna sulta kysyä mitään. Teidän pitää käydä Matin kimppuun sitten tapahtuman jälkeen, vaan mennään eteenpäin.